Nyylo tässä, terve ja tervetuloa seuraamaan FTP University-sarjan osaa 25 jo. Eikä loppu ole lähelläkään häämöttämässä. Tuossa edellisen jakson jälkeen, jossa Maho Chukalla leikittiin paljon, niin on ladannut mun Attunet Diamondia ja aina kun ollut riittävästi manaa, niin sitä säilynyt tonne. Ja tossa nyt hetki menee, joten tässä kohdalla ajattelin, että teen pikkusen puhdehommia, vedelen putkia enemmän tänne kämppään ja sitten valaistuksen suhteen kanssa tossa noin mietin, että jos mä laitan putket tähän, niin me joudun yhden tortsin siirtämään pois, mikä tarkoitti sitä, että tänne tuli pimeätä keskelle kämppää ja tuon kun huomasin, niin pohdin, että miten mä saisin kivasti tänne valoon ja niin muistin Blood Magicista yhden jutun, mikä meitä auttaa. Ja tän olisin voinut tehdä ajat sitten, eli sarjassamme ihan älyttömän hyvä apuväline myöskin, jos luolia kiertää, ja se on Sigil of Blood Lamp, eli tehdään meidän ensimmäinen sigili tossa. Ja sigili on sellainen, ampuu projektileen, josta tulee valon lähde. Eli kuulostaa just sellaiselta, mitä tässä kohdalla tarvitaan, ja katsotaan, mitä me siihen tarvitaan, tai itse me jo vähän katoinkin, mitä siihen tarvitaan. Tarvitaan Glowstone, pari redstonea ja sitten soihtuja meillä tulla onkin. Eli tosta ja impuetsleitti. Olikohan mulla noita? No reagentti me ainakin saan tehty. Eli näin ja sitten yksi soihtu tuonne noin ja tossa ei riitä virtaa, mutta toivottavasti tossa riittää. Noin. Sieltä saadaan Bloodlamp reagentti. Loistavaa. Ja sitten Mä niin viisampi, jos kaivelun valmiiksi. Missäs mun jutut on? Ja tää on just se juttu, että minkä takia mä ajattelin, että tehdäänpäs tänne nyt enemmän tätä automaattista järjestelyä, että tämähän ei toimi ollenkaan niin kuin pitäisi. Hetkinen. Oli etsimässä Arken Ashes ja sitten eihän täällä sitä sigiliä vahingossakaan ollut täällä. Reinforced Slate. Kipastapa nopeita nukkumaan, ettei tuolla ylimääräisiä mörökölejä pyöri. Noin. Kipitelläänpä sitten tonne ja katsotaas. Täällä on toi meidän pallo ollut koko ajan pyörimässä, niin se on never active, eli täältä ei lähde nyt mitään. No ei tietenkään, koska meillä on toi tossa. Miksiköhän inventory on näin täynnä tavaraa? Uskomatonta. Eli toi nyt imaisee tosta vähän aikaa verta, mutta sitten se kohta sinne päsähtää, niin saadaan impuetsleitti tehtyä ja sitten päästään tekemään tuo juttu valmiiksi. Kuka se sieltä tuli? Josko tuosta tuli impuetsleitti? Kyllä, näin. Katsotaanpas. Eli Arcane Ashes tohon. Ja sitten tuo reagentti ja impuetsleitti. Ja siitä lähti taas rituaali pörisemään. Ja katsotaan, että joko me saadaan meidän sigiliä. Ai niin. Noin. Ja se oli tierin 3, eli tämä piti tuoda takaisin tänne. Voi vitsi, kun täältä tulee näitä romuja läviitä. En tykkää yhtään. Toi mulle täytyisi tehdä tohon joku nyt muu systeemi, että sieltä oikeesti noi kaikki lähtee. Elikkä sigiili. Katotaas. Otetaan toi lampu pois. Tai siis soihtu. Ja sitten kun vaikka tuohon turautan ammun projektilen, niin siihen käytännössä tuli tommonen partikkeliefekti ja tää valaisee juttu. Mennäänpä samaan tien tonne alakertaan. Jos osutaan portaisiin. Jos sano alakertaan, niin että menen meidän kaivostunneli. Tänään
liikkuu muuten yllättävän hitaasti. Niin kuin näkyy, niin tämähän on aivan pimeätä aluetta. Tonne ammutaan projektileitä. Ja tämä on niin kuin se hauskuus tässä, että jos oot luolastoja tutkimassa, niin soihtuja ei enää kulu. Että tämä vaan vaatii sen, että sulla on sitä verentuotantoa sen verran. Tuolla näkyy partikkeliefektiä. Ja sen voi klikata pois sitten, jos se häiritsee. Näin. Tällaisella ajattelin, että tässä vaiheessa niin voitaisiin valaista meidän beissiä ja noita ympäröiviä alueita. On jo tuonnekin jäänyt punainen kohta, johon voisi spawnata. Näin. Ja tosiaan mikä parasta, niin kun sun ei tarvitse olla vieressä. Sä voit vaikka kuinka pitkään matkaa lähteä näitä valaisemaan täällä. Tonne yksi. Ja tosiaan tää käyttää vaan sitä lifebloodia siinä kohdalla, kun sä päräytät tän tonne. Näin. Eikö kuulka, että ne oo kätevä? Ammutaanpas tonne oikein kauaksi, niin nähdään kun valaistu. Tonne sama juttu. Noin. Siinä nopee demoilu sigilistä. Katotaas vielä tuolta Magicin puolelta. Elikkä tosta kolmostierin sigili saatiin valmiiksi. Ykköstierin sigileistä me tehtiin se Divination, ja sitten kakkostierin sigileistä, niin mikäköhän me tehtäis? En tiedä. Täytyy katsoa. Joku noista pitää tehdä questia varten jossakin kohdalla. Mutta hei, minä kuulkaatten jatkan tonne base-järjestelyä. Katsotaan sen jälkeen, että taas manaat poltetaan tonne mahoihin, niin saataisiko sitä edistettyä. Ja puufarmistakin taisi edellisessä jaksossa puhua, niin jatketaanpas hetken kuluttua. Hyvin suunniteltu kuvaaminen, kun äskeiseen segmenttiin piti vielä näyttää toinenkin juttu, mistä on questi, mitä en ole vielä tehnyt. Eli katsotaanpas tuolta. Puusta raudaksi arkku upgrade ja sitten raudasta kullaksi. Simppeli resepti, puuta keskelle rautaa näin ja sieltä tulee ensimmäinen upgrade. Ja näin tosta saan ton questin valmiiksi, mikä löytyy tuolta Getting Started-osiosta. Eli katsotaan, tuolta otetaan rewardit, noin. Rauta-arkussa 54 slottia, kulta-arkussa 81. Timanttisia en vielä tee, koska niihin tarvii enemmän. Ja käytännössähän nämä upgradeit pitäisi olla kaikille tuttuja, mutta tosiaan töräytät arkkua, niin esimerkiksi tupla-arkusta, niin kuin näkyy, täällä on puoliksi meni tavarat, mutta täällä on paljon enemmän nyt tilaa. No sitten toi kulta-upgrade, niin rauta keskelle, kullat ympärille. Ja sillä kun turautetaan, niin kas kummaa, vielä enemmän tilaa. Eli meinasin tässä nyt vähän arkkujani päivitellä pikkusen tuoreempiin versioihin. Tosta yksi. Eiks nää stäkkä? Nää ei oo hyviä, jos ei stäkkä. Rautaversioihin noin. Ja sen jälkeen kun näitä on pikkusen enemmän tossa saanut tunattua, niin mä tohon rakentelen sitten vähän noita meidän logistiikkaputkia. Täytyy nyt sitten samaan hengenvetoon sanoa, että logistiikkaputket on itselleni siitä mielessä rakkaita, että ne on ensimmäisiä oikeastaan ollut, mitä aikoinaan tullut. Mutta nyt tuossa serverin logia kun on katsonut, niin tuolla joku putki aiheuttaa jotain häiriötä. Ei näy lagina, mutta tuonne serverin logille tulee aina välillä ilmoitusta, että jotain omituista tapahtuu. Niin tämän osalta täytyy tuossa nyt vähän tutkia tilannetta. Mutta hei, jatkan kuulkaatten tätä tuusaamista tänne, päivittelen vähän näitä arkkuja ja sitten jatketaan ihmettelyitä, kun täällä on nämä valmiit ja katsotaan, että saataisiko tähän jaksoon nyt sitten jotain muutakin. Mutta tosiaan noin halusin näyttää ja sitten mä ajattelin tuota introductionista, mulla naksuttelematta Applied Energistics, tikkaan sen nyt. Saan tuolta siemeniä ison kasan rewardiksi. Nää tulee tarpeeseen, mutta laitetaan ne tässä vaiheessa tonne. Sitten Advanced Rocketry, klikataan sekin. Ja sitten toi RF Tools Dimensions, niin
RF-tools Dimensions Extreme Late Game, koska se saattaa vaatii tosi paljon RF:ää. Näin. Ja sieltä tuli Chapter Completed Introductions. Ja noin rewardit sain. Katotaas nyt sitten. Heitelläänpäs noikin tonne. Ja. Missäs kohdalta tulee droppyjä? Ei vielä mistä. Eli tuosta introductionista ei näköjään saa. Okei. Halusin vaan tämän varmista. Eli jossain kohdalla sitten varmaan sarjan pituuteen vaikuttaa myöskin se, että täytyy katsoa, että kuinka paljon näitä droppyjä tulee tekemään. Mutta, vielä ei ole lähelläkään sitä pistettä. Koska manaakin on noin vähän. Mutta hei, jatketaan kohta. Ihmetelläänpäs vähän yhdessä. Enderman datamodeeli tossa noin saan sen Advanced-tasolle, vai olikohan Basic-tasolla peräti ja katoo taas. Nyt meni loppuun, sanoo Missing Polymer Medium. Ajattelin, että testataanpas mitä tapahtuu, kun data collected menee 300/300, että pomppaako tämä seuraavalle tierille. Ja itse asiassa DeepMap Learningiin liittyen, niin. Joo, siitä tuli superior. Ja sitten 900 pitää laittaa seuraavasta, mutta data per kill myöskin tuossa taisi nousta. Mutta hei, katsotaanpas. Endermanista tulee extraterrestrial materia. Ja aikaisemmin katsoin tuosta hellismatterista, että siitä saa kraftattua endstoneella extraterrestrial materia, jota tarvitaan tällaiseen reseptiin. Mutta enhän mä tajunnut tosiaan, että myöskin Enderman on extraterrestrial kaveri, joka tuottaa materiaa, niin mähän saan tehtyä Netherstar suoraan reseptillä. Eli räsäytetäänpä semmonen tuosta tulemaan. Ja katsotaas tuolta, otetaan skeletoni. Skeletonin päitäkin on jossakin. No itse tossahan niitä. No heitetäänpä tonne noin ja tehdään seuraava. Eli Wither-skeletoniskulleen nyt niitä löytyy. Ja hei, semmonen juttu. Mulla oli Vorpal 2. En muista kerroinko mä tätä edellisessä segmentissä, mutta Vorpal 2 enchantmentti tuolla arkussa pitkän aikaa. Ja tosiaan sehän olisi kannattanut laittaa saman tien, koska sanotaan, että nyt ehkä semmoinen joka toinen Wither-skeletoni tiputtaa pään, kun kävin sitä vähän testailemassa. Mutta meillä nyt päät on ja sitten ei muuta kuin kipaista hakee 4 soul sandia. YKK, ja kipaistaan tekemään. Eipä sitä tossa, vaan tehdäänpäs tässä. Eli Netherstar. Ai niin, ja mun piti tehdä toi. Modeeli valmiiksi, mutta enhän on muista. Blip blop. Noin, Netherstar. Hei, sit questeistä sen verran. Enderio osalta, niin mä oon saanut mobidroppina Soul Violin aikaisemmin. Jota en muistanut. Niin, ottaa inventoriin, tai tossa kun mä järjestelin mun arkkuja. Elikkä nyt on muuten modipohjaisesti arkut järjestyksessä, katsotaas. Esimerkiksi tuolla on Forestry, Extra Utilities, Dynamics, Industrial Crafting jutut menee automaattisesti tänne. Mukaan lukien mehiläiset Forestrysta, ja sitten Ferrous Juniper Sapling. Jotain saplingiäkin löytänyt arkuista. Niin tossa on nyt vähän järjestelty näitä näin, ja tästä syystä pikkusen homma vielä keski, ja rumaltahan tää näyttää. Tää ei niin optimaaliselta. Mutta jos mä nyt ton heitä tonne arkkuun, sen pitäisi mennä tonne, ja sitten sen pitäisi häipyä tosta noin seuraavaksi pois. No katota, ilmestyy jossain kohdalla, mutta nyt se data modeli. Liian pitki se kanti, missä kamera edessä näytettäväksi. Mä teen sen tossa valmiiksi. Valmiiksi seuraava segmenttiä varten. Sitten sellainen, mitä tuossa on tehnyt, niin on myöskin se, että näistä mattereistahan saa expaa. Niin kuin tuosta näette, niin levelit nousee, kun mä right-klikkailen näitä. Ai niin, maho tsukaa taas on tapissa. Noin, tunnetaanpa sekin. Niin, on hyödyntänyt expaa niin, että mä oon laittanut mun living armoriini mendingit. Ja tuossa nyt sitten pohdi, että mitkä laitan seuraavaksi. Varmaan noi Unbreakingit ja General Protectionit.
niin saadaan sitten toi haarniskakin niin semmoiseksi ihan hyväksi, niin sanotusti. Noi. Tossa tosiaan tommoset välijutut, mä tajan tehdä ton, katsotaan tästä, kun saa nyt helposti tehtyä sitten ton datamodeelin. Mä saan vithereitä tällä tehtyä ja sitten mä saan niistä pristine vither matteria, joista saa yhdestä saa 3 netherstaria. Näin, niin mä teen semmoseen ja luukutan tuolla niin menemään sitä, niin saadaan netherstaria reseptejä varten. Jees. Mitäköhän muut? Katsotaan kohta. Noin, katsotaanpas pari juttua. Eli datamodeeli tehty. Tosta saadaan vitheri. Noin. Ja sitten, mä oon jostakin questistaan saanut rewardiksi sulkerselleen. Niin siitä tulee sulker datamodeli. Noin. Eli toi oli sellainen, että mikä kanssa oli mielessä, että teen. Mutta en ollut muista. Mutta sitten tehdäänpäs polymeeriä riittävästi tohon noin päästä. Mikä kulta loppuarkusta? Miten voi olla? Ei joku 5000 kultaa, niin miten se voi loppua kesken kaiken? Otetaanpa uusi yritys. Ja tehdäänpäs meille stäkillinen tosta. Polymeeriä ja tosiaan täältä otetaan nyt tuo Enderman datamodeli ja laitetaan Switheri tilalle. Mitäs sä sanoit? Insufficient data in model, please insert basic model or better. Okei, eli tää vaatii sen, että mun pitäisi kuitenkin tappaa Withereitä. 6 kappaletta. Onko se nyt noitten sulkkereiden kanssa ihan sama juttu? Täytyyhän se silloin olla. Masterplani ei ollut niin masterplani. Self-aware. Mitä superior? Self-aware oli toi ylintaso. Okei, voi vitsi. No eihän siinä. Heitelläpäs noin tonne ja suunnitelma oli hyvää, mutta ei ollut. Okei, sulkkereita en ole hetkeen pieksemässä. Vithereitä saattaisi ollakin. Katsotaas. Mutta kyllä mun tekisi mieli nyt se puufarmikin rätkästä tohon noin. Niin mäpäs valmistelen, koska tässähän on valmis alue. Valmiihkoalue, niin täytyy tehdä noita Enderio-juttuja valmiiksi ja katsotaanpa sitten kohta, että miltä näyttää Enderio-farmi. Meinasin kuulkaatten tehdä enchantteja ja sitä varten tarvii noita quillpukkeja ja multa höyhenet loppuun. Lähdin niin, etsin kanoja ja törmäsinpäs takaisin tähän paikkaan, missä on toi Towncrafti-portaali, ja täältä kävi jo muutamaa näitä crimsoneita pieksemässä. Koska nyt on expaa niin paljon. Hei, teleportti hävisi. Crimson Rights. Hahaa. Sainpas tommosenkin. Noin, joskus aikaisemminkin vierailtu. Mä ajattelin, että toi teleportti kestää kauemmin, mutta en tiedä, että kuoliko se, kun mä löin sitä. Joka tapauksessa, katsotaan Crimson Cult Hood, Warping 1, Viss Discount. Täällähän tuli juttuja. Mutta hei, mä jatkan kanojen mettästämistä, koska sulkia on liian vähän. Myöskin kanoja on liian vähän. Täällä on pelkkiä lampaita. Katsotaan minimäppiä, että onko täällä yhtään mitään, mutta kun nämä kaikki on lampaita täällä. Voi räkää, mutta hei, tässä vähän tunnelmallista matkailua täällä luolassa ja voisin peräti tehdä niin, että mullahan täällä tämmönen sigiili. Piu, sinne valoa ja tonne valoa ja
skeletonit on sitä mieltä, että täällä on kivaa yristä. On kyllä hienon näköinen. Ei lää ampuille toista. Siitä valo asuu. Hei! Saanko täällä sytytettyä tulee mörköjä? Tää oli uutta. Saanko oikeasti lampaankin? Joo! Tuleeko tosta metsäpalo? Heti oli tulos. Se kippasi. Uskomatonta. Tuota en tiennyt aikaisemmin itsekään. Mutta hei, kanojen metsästys jatkuu, niin jatketaanpa kohta. Pöllö istu puussa, ei ole pöllöllä hampaita suussa. 11 höyhentä, 16 höyhentä, ei pöllömpää. Palaan kotiin, jatketaan hetken kuluttua. Jatketaanpa sitten enchanttien tekemistä. Ai niin, mulla oli täällä jo yksi kirja. Kato taas, Unbreaking kolmonen. Expert meni kaikki. Ei muuta kuin jyrsitä extraterrestrial materia. Eli ajattelin, että mä laitan vielä tohon mun living armoriin noin unbreakingit ekana. Koska välillä noita damagea tulee otettua vaikka ei olisikaan kombatissa, niin. Siitä unbreaking kolmonen ja ei riittänyt expert. Voi vitsi. Mulla on tuolla alhaalla Ender IO-juttuja paistumassa ja kohta lähdetään kattoon sitten niitä tarkemmin, että mitä ollaan tekemässä. Hyvin tosta right-klikkaa, niin toi Maho Chukan countletti välkkyy samalla. Mutta nyt me tehdään toi viimeinen. Noin. Sitten laitetaan tonne valmiiksi toi ja lähdetään kattoon. Elikkä chestiin töräytetään ekana. Ja paljonko sitä nyt vaatii sitten expaa? Tietysti enemmän kuin mitä mulla on. 6. No sehän riitti. Noin. Tonne Unbreakin kolmonen, niin se ei ota ihan niin paljon damakea. Eli sitten seuraava. Eiku hetkinen. Hattu pois, housut pois, kengät pois. Hattuun seuraavaksi. 18. Kuulkaatte, jättäkää kommentteihin, että miksi osa vaatii enemmän ja osa vähemmän. 10. Vai johtuuko se siitä, että kun näihin on laitettu jo noita muutaman kerran bindingilla korjattu? En ymmärrä. Mutta ei se mitään. Minecraft on mysteeriä täynnä. Mutta joo, jos joku keksii, niin laittakaa vaan videon kommentteihin, että se johtuu tästä taikka tästä syystä. Oliko tää nyt 10? Eihän mulla ole expaa yhtä. Ai ryökele. Heitetäänpäs housut jalkaan ja kengät jalkaan ja kurkitaanpas nyt sitten, että onko täällä alakerrassa niin meidän materiaalit valmiita. Eli pulsating iron nuggetteja tarvitaan. Sitten otetaan tuolta tiedän noin. Ainakin näillä. Solariumia tarvitaan vähän se. Voi olla, että tarvitaan muuten vähän enemmänkin. Suola. Mekanismin suola. Mistäköhän on tullut? Okei, eli mä tiedän, että tehdään nyt ensimmäisenä tosta nuggetteja iso kasa. Sitten me tarvitaan. Laitetaanpas varmuuksi 3 emeraldia. Noin. Pitäisikö me ottaa timanttejakin samalla? Mä en muista ihan nyt varmaksi, että tarvitaanko niitä, mutta katsotaan, jos niitä tulee. Eli katsotaan, mitä ollaan tekemässä. Ensiksi Soul Machine kassis. Alloismeltteriin Soul Atnue Dye Blendia. Voi vitsi, tämähän on pitkässä juoksussa taas. Kvartsia. Soul powderia. Okei. Eli mä näytän mitä tossa. No joo, solariumia tarvitaan siis. Sitä on 2. Ja katsotaanpas nyt solariumia ylipäätään. Alloifurnasesta.
kultaa ja soul sandia. Pitäisiköhän mun tehdä nyt sitä oikein uraakalla? Joo. Otetaanpas tuota stäkki kultaa. Ei tosta tuu stäkki, vaan tosta. Ja sitten soul sandiakin on haettuna sen verran, että liipastaanpas nyt näitä ekaana, sitten iso kasa tulemaan. Ja voi olla, että mä tässä nyt tätä jaksoa pätkin. Tähän pitäisi keksiä joku parempi systeemi. Mä ärsyttää, kun ei oikein kunnolla pääse. Eli soul sandit sinne ja kullat perään, niin sieltä rupeaa tulee solariumia. Sitten mulla on toi simple sack milli, niin tällä saa tehtyä. Mutta se ruskea väri oli sitten se seuraava. Eli soul... Soul Machine kassis. Laitetaan toi tonne. Nyt voitais ottaa täältä juttuja pois aika paljonkin. Eli on tuohon logistiikkaputkia tehnyt ja kaikkea, niin täällä on toimenjäteitä. Eli tähän piti olla no mistä tätä ruskeata väriä saada? Limaa. Twigs and prunings. Mistä tää tulee lopputulemana? Sackmilliin laitetaan noita shrubeja. No niitähän toi autiomaa täynnä. Joo. Ja sitten vaan limapalloja. Limapalloja mulla oli, koska mä oon tehnyt tuossa. Jees. Minäpäs kipasen hakemassa pensaita sillä aikaa, kun tuolta noin parit soul powderit tuli, mutta ei riitä. Laitetaanpa saman tien tosta noin, niin tulee maan muoni. Niin, jatketaan kohta. Mulla on ongelma. Kattokaapas, dead push. Siitä tulee tikku. Ja ohjeessa oli, että näitä twigs and prunings, niin shrubista. Eli ne on ihan samannäköisiä, mutta ne on ihan eri asia. Voi harräkä. Mun ehkä tarvii vähän säätää mun suunnitelmaa. Elikkä oliks täällä muita vaihtoehtoja? Botanian ruskeet kukat. Ja hiili. Näin. Minäpäs lähden botanian ruskeita kukkia kasvattelemaan, koska eihän tää masterplani, niin eihän tää toiminut ollenkaan. Mä ensimmäistä käyssä rubia löytänyt. Onks ne nyt jotain silleen, että ne ei olekaan tässä aavikkobiomissa, vaan ne on jossain toisaalla. Katsotaan, löytyykö täältä nopeet, jos täällä kiertelee, niin näkyykö täällä jotain kuollutta puskaa. Tässä on just se ongelma, että botaniahan tuottaa niin paljon kasvillisuutta, että eihän täällä mitään tommosia. Joo, eli mä lähden kuulkaattelleekin tonne botanian ruskeiden kukkien kanssa. Mun mielestä mulla, ja kun onhan mulla niitä, niin bone mealillä vaan ja sitten niitä jauhella, niin jatketaanpas hetken kuluttua. Kokeillaan, saataisiko vettyä nyt tämä jakso nippuu yhtä kyytiä. Eli, Soul Machine kassista varten. Niitä me tarvitaan nyt ainakin kaksi, niin me tarvitaan nyt tätä Soul Attuned Dye Blendia. Ja tätähän me saadaan tehtyä 30 kappaletta. Jee. Ja sitten siihen piti olla noita... Kääks. Mielestäni mulla oli valmiina näitä, mutta eiks mulla ollutkaan? Vai laitanko mä ne eri arkku? Tämähän on noloa. Ja tii kun ruvetaan tekemään, niin. Eihän se onnistukaan. Kurkista taas. Täältä löytyy 5. Eli tehdäänpäs nyt ensi alku vaikka 2. Tonne alloismeltteriin. Limapallerat pois. Ja... Tosta noin Soul Attuned, noin. Soul Machine kassissa ja 2 kappaletta. Quest Complete. Mitä saan rewardiksi? Reinforced Obsidenia. Tämähän kuulkaatte sellaista juttua, että jos tarvii jossain kohdalla ruveta Witheria tappamaan, niin tämä on Wither Proof. Tosin määrä on kovin pikkunen. Saankohan mä tuolla tehtyä sellaista häkkiä, että sillä Witheri pysyy? No, sitä mietitään jossakin toisessa välissä.
plumps, koska se on Enderio-tavara, niin heitelläänpä tonne. Sitten seuraavaksi. Katsotaas. Eli me tarvitaan Farming Station, mutta siihen tarvitaan tollainen kuin Z-Logic Controller, joka rakennetaan vehkeltä nimessä Slice and Spice. Eli meidän täytyy ensin tehdä toi Slice and Spice. Siihen me tarvitaan tämmösiä Energized Bimetal Gearia. Ja katsotaas. Ensinnäkin mun tarvii tehdä tosta. Tehdään vaikka 3. Hyvä. Nyt on niin paljon tavaraa, että joutuu roplaamaan tolle vekkulisti. Onks mä nyt työpöydässä? On. Slice and Spice. Näitä 2. 1, 2. 2 kappaletta niitä. Sitten, onks meillä kaikki muu? On. Elikkä, solariumia. Nyt tollanen solmesin kassis, mikä tehtiin. Iron barsseja ja pari rataasta. Tättädää. Tämä on valmis. Hack and slash. Saadaan questirivardiksi ja smashin 2. Harvested ores will be smashed to pieces, improving yield. Musta tuntuu, että mä en ehkä uskalla laittaa, koska nyt mulla on tää todennäköisesti sotkee mekanismin. Voi olla, että olen väärässä. Mutta me tarvitaan nyt sitten tohon vehkeeseen, niin. Hyvä. Tuolla on sharsit. Ja sitten me tehdään tosta nopeeta kirves mallia puu. Mun mielestä se riittää. Voi vitsi. Saako laittaa eri puut? Saa. Noin. Lähdetään katsoa, että miten se pelittää. Ja sitten, tietysti katsotaanpas nyt toi Z-Logic Controller. 2 solariumia, 2 silikonia, redstoneja pää. Elikkä 2 silikonia, 2 redstoneja, solarium ja pää. Pää tähän löytyy. Lähdetäänpä räsäyttämään tämmönen ensimmäisenä tonne noin ja mun täytyisi kyllä näitä koneita nyt päivitellä. Sinne noin ja sinne noin. Katsotaan meneekö nää automaattisesti. Kyllä. Voi vitsi. Mulla meni väärinpäin. Olet pitänyt olla 2 solariumia ja 1 redstone. Heitelläänpäs toi tonne. Ei oo solariumia täällä. Ai mulla olisi täälläkin ollut tää mustaa väliä. Ei se mitään. Tarkoitus oli siis laittaa noin menemään tonne omalle paikalle. Hei, takaisin ylös, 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 ylös. Elikkä 1 solariumia jäi vajaaksi. Ja tosiaan mä ajattelin, että mä teen koneen valmiiksi tässä jaksossa ja sitten... voi hiton kapasittori. Olikohan mulla tuolla ylhäällä niitä? Pitäis olla. Mä en muistakaan. Katotaas, elikkä... Slice and Spice 0.9. Ei vaikutusta. Globaala. Farming Station Sitesia kasvattaa tuo. Increases Storage and Speed. Cut the range of machines. Tämä on tommonen basic. Kyllä se tälläkin toimii. Sinne meni. Ja nyt kun on kapasitor paikallaan, niin homma alkoi toimimaan saman tien. Elikkä sieltä saadaan Z-Logicki. Noin. Jääköön tuo vehi tonne latautumaan. Ja sitten mennään tekemään se Farming Stationi valmiiksi. Eli Farming Station. Haa, Vibrant Krystalleja. Elikkä Vibrant Alloy Nuggetteja tarvitaan ja... Vibrant Alloy, kattokaa. Nyö. Minähän kuvittelen, että mä oon tehnyt kaiken valmiiksi. Voihan vitsi. Enpä ollutkaan. Elikkä kerätäänpäs toi tonne.
ja sitten Ender Pearlia 3. Ender Pearlia 3. Ja eikö ollutkin niin, että... voi vitsi. 3. Ja sitten kultaa 3, koska me joudun tekemään tosta tota... Ei ollutkaan niin valmisteltu kuin mitä kuvittelin. Koska noita Energetic Alloy Nuggetteja ei ole kahteen rattaan se enää. Eli aloitetaanpas nyt siitä, että kulta, redstone ja glowstone. Sitten sillä aikaa käy hakemaan ne Ender Pearlit, jotka jää arkkuun. My bad. Noin. Elikkä näitä 3 ja Ender Pearlia 3, niin sieltä saadaan sitten ne puuttuvat nuketit. Toimikkone toimi. Ja tässä niin kuin näkyy, niin alloismeltteriähän tämä kasvattaa oikein kivasti. Tuo oli hyvä. Noin. Nyt meillä pitäisi olla juttuja sen verran, että homma jatkuu ja tota... Tehdäänpäs vielä niin, että noista kaikista ja noista kaikista nuggetteja ja te menette arkkuun. Eli, ekana tehdään noin 2 ratasta, 1, 2. Heitellään takaisin sinne, mistä tulivat. Sitten 2 vibrantkrystallia, 1, 2. Ja sen jälkeen 1 pulseitin krystalli. Noin. Ja joko meillä nyt on Farming Stationin kaikki? Kyllä. Eli siitä saatiin Farming Station. Näin, ja questi valmis. Ironhoe Unbreaking 4. Joo. Se on ihan hyvä. Tota, ja tää katsotaan seuraavassa jaksossa tarkemmin. Mä tuossa valmistelen juttuja. Tota, tää on niinku tosiaan... Musta tuntuu, että mä teen ensi alkuun vaan ihan ton pienen 7x7 alueen. Itse asiassa katsotaan tonne ulos, mikä koko tää on. Eli jos tää on tästä näin, niin 7x7 alue tarkoittaa, että 1, 2, 3. No on se aika pikkusen olona. Mutta riitsiköhän se. Täytyy katsoa tota. Joka tapauksessa niin mä puran ton pois ja täytyy toi sandi vaihtaa dirtiksi. Dirtiksi, mutta näitä ihmettellään seuraavassa jaksossa ja tosiaan sen vielä tuolta questista katsotaas. Eli tää tulee tarviimaan niin kun, niin. Tää tarvii kuokan ja sitten tää tarvii aksen. Ja jos me tehdään puufarmi, niin voitais periaatteessa tehdä crafteri, mikä rakentelee noita automaattisesti. Ja itse tässä Ender IOssakin on crafteri. Mutta sitten taas toisaalta RF Toolsissa myöskin on crafteri. Ja niin kuin näkyy, niin sitähän meillä ei edes avattu ollenkaan vielä. Muuta kuin, että manuaali ollaan otettu. Täällä on paljon juttuja. Teleportti on yksi mielenkiintoinen. Sitten tiedän, että energiantuotanto on kaikenlaista. Mutta täältä löytyy myöskin nämä crafterit. Ja tämä on aika simppeli resepti. Niin katsotaan. Katsotaan, mitä tehdään. Elevator. Muistatteko, kun äsken jossakin kohdalla sanoin tässä jakso aivan varmasti, että tämä alkaa ärsyttää. Ehkä me tuota RF Toolsiakin edistetään jossain kohdalla. Mutta tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi. Anssi tässä vielä. Hei, loppuiko äsken video liian aikaisin? Ei hätää, löydät tämänkin videon kuvauksesta linkin sivulleni, jossa on listattuna kaikki tähän mennessä julkaistut YouTube-videoni. Ja vieressä on nappi, josta tilata kanava. Äläkä myöskään unohda tykätä tästä videosta.